hyvä linja lähti. Kyllä. Ja vasen jarru. Ja kaikki me lap. Hyvä, kyllä me saadaan tämä. Veto. Hyvä. Ensimmäinen rasti saavutettu. Se meni sen verran heittämällä, että kyllä meillä on hyvät toiveet tuonne toiseenkin rastille. Se on kuitenkin sen verran haastavampi tuo toisen rastin ottaminen, että se on kuitenkin keskimäärin yksi ryhmä kymmenestä ottaa sen. Se on tuossa meikäläisessä käden näyttämässä suunnassa kasvaa nuo kaksi. Tuolla on koskea alapuolella, alapäässä. Niin, siinä pajuja kasvaa. Niin sinne koitetaan. Kyllä. No niin, lähdetään liikkeelle taas. Kaikki pelaa. Ja vasen jarru. Ja kaikki me laup. Veto. Vasen jarru. Kaikki me Y'all.